It's all about you. It's all about me. It's all about what we do. Making art, you and me. Trying to find something to believe. Because I'm running wild, I ain't running free. Still got a lot of shit left to see. Stuck in this town, and the town's stuck in me. Gebet nelle sta gente io massa. Senza me bango ani baro. Because there are too many mountains. Okay. Yeah, but you can't see because on the mountain, no people there. Pushing everything, we'll just come to a stop. Nyt sitten ollaan Balin. Kävi hyvää tuuria, pääsin semmoisen indonesialaisen mimmiä, ja sen kanssa pääsin sen kanssa sitten käveltiin ferrille ja se sai meille kaikki nuo paikalliset hinnat, indogila-hinnat, ei mitään boligila-hintoja. Yhteensä matka Yogyakartasta tänne maksoi 180 000, eli noin 13-14 euroa, eli ei yhtään huono. Mutta nyt ollaan taas keskellä, ei mitään keskellä perään reikää. Tässä nyt on jotakin systeemiä, niin pitää varmaan lähteä tsekkailemaan, että mihin sitten. Juu. Minäpä lähetän tämän kaveran helvettiin, niin pääsee vähän kohteen nukkumaan sitten. Hyvä. Okei. Ensin kosketus Baliin. 15 minuutin sisään tarjottiin 5 kertaa suihinottoa Lady Boyn toimesta ja 3 kertaa ihan normaalin naisen toimesta. Yhteensä skootterikyytiä semmonen vähintään 30 kappaletta. Jokainen skootteri, joka tulee vastaan, niin ihan väkisellä koittaa saada kyytiin. Kaksi tyyppiäkin pysähtyi silleen ja niin kuin pysähtyi tuohon tielle ihan silleen, että mihin sä meet. Ja sitten näytti ihan tuohon kohtaan vaan, niin sitten sielläkin ottaa väkisellä melkein kiveksistä kiinni silleen, että eikö suki eka. Kello on siis 4 yöllä tällä hetkellä ja pituutta aivan suunnattoman pituusti. Onneksi saan pysähtyä tähän Circle K:n eteen. Tässä nyt on vähän turvallisempi kuin on kaupan pihassa. Niin. Ja tuossa 2 minuutin päässä on semmonen kivan näköinen dormi, justin googlettelin, niin eiköhän näe siihen mene. Nyt on hyvä estin paikka, tässä on vähän se moro. Lämmin on Balilla. Eikä oikein tiedä, mitä tässä pitäisi alkaa suunnittelemaan. Kai se täytyy tuo ranta käydä tsekkaamassa ainakin tänään ja sitten katsoa vähän, mitä sen jälkeen. Kauniita täällä on kyllä naiset, mutta täällä on kyllä vähän jäätävän määrä huoria. Siis silleen, että puolet mimmeistä tyyli on eskortteja tai sitten silleen niinku jotakin. Interesting. 100% aito fake shop. Arvostan rehellisyyttä. Kyllähän mä alkaa hiffata tämän paljon. Pikku hiljaa. Ajattelin lähteä surffaamassa käymään seuraavaksi. Wishing all the shit would just come to a stop. Oi saakeli. No huuhuu mitä aaltoja. Cause we're trying to fill the holes in our souls. Trying to feel the music, let it take control. Stuck on the bottom, trying to feel on top. Wishing everything would just come to a stop. Oi saakeli, huh heija. Huh, hei, ja meikä niin tohon kyllä nyt tunne niinku ihan saman tien ja äkkiä. Eipä ollut kyllä noin hauskaa pitkään aikaa. Oh, thank you so much. Ja tosissaan noin hauskaa ollut kyllä pitkään aikaa. Varmaan hauskita mitä pystyy hostialassa tehdä on surffaus. Huhhuh. Piru vielä, kun en ole ikinä noin isoja aaltoja nähnyt tommosia just, jotka niinku taittuu ympyräksi, niin vittu oli hauskaa. Ja mä vähän epäilikin, että ei se nyt niin haastavaa, kun mä oon kuitenkin skeitannut ja lumilautailun jonkun verran, niin äkkiä sitä pääsi tasapainoon. Ihan hemmetin rankkaa kyllä, huhhuh. Kyllä tuntee olevansa elossa taas, huhhei, ja ei mun ihan sanaa tavalla. Ihan sama, vaikka kuinka moni tulee kysymään kyytiä tai jotakin, niin ei haittaa ollenkaan. Eikö niin poikki tuosta surffauksesta, että huh hei. Kyllä toimii.
Tilaa kanava Senkin hullu, niin saat uudet jaksot heti katsottavaksi.